Mitä siellä on? Ai että nämä maisemat. On kyllä ihana. Olipas jännittävää. Meillä ja teillä. Nyt päästiin Lappiin. Moro vaan. Morjens. Reissu vasta alkamassa. 8 päivää aikaa täällä ihmetellä maisemia. Ja Kyllä. Oikeastaan mitään suunnitelmia ei ole tästä eteenpäin nyt. Et sen näkee sitten, mennään fiiliksen mukaan. päivä kerrallaan. Just näin. Ainut suunnitelma oli, että tullaan tänne Vardojärvelle. Joo, auto jätettiin tosiaan sinne Tenojoki-laaksoon semmoiselle levikkeelle siihen tien varteen. Sitten heti otettiin löysät pois. Joo, melkoinen nousu oli. Mikä se nyt oli? Risnjavärri. Mutta on se uskomatonta, että täällä ollaan nyt. Mä oon sitä vaan koko päivän tästä päivitellyt. Siis ollaanko me oikeasti täällä nyt? Kun niin paljon katseltu muiden reissuja videoilta. Ja nyt me ollaan ihan oikeasti itse täällä. Ihan mahtavaa. Kippis sille vielä. Vielä kerran. Aurinko alkaa laskea nyt. Oi että, sinne se Norjan vuorten taakse laskee. Nyt ruvetaan ilta toimii. Kyllä, ruokaa ja sitten nukkumaan. Huomenna jatketaan. Joo, ja tervetuloa mukaan reissuun. Jep.
Huomenta. Hyvää huomenta. Ensimmäinen aamu Paistunturin erämaassa. Joo, kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa. On hieno. Joo. Ei oikein tuu sanojakaan nyt päähän. Sitä vaan istuu ja ihmettelee. Ehkä mulle on nyt jo valjennut se, että me ollaan oikeasti täällä. No niin. Joo, ehkä jotain päivän suunnitelmista voidaan kertoa, niin no niitä ei oikeastaan ole hirveästi. Mutta ajateltiin kalastaa Vardojärvi tuossa tänään jonkun verran ja semmoista hengailua tällä alueella. Tultiin eilen kuitenkin niin myöhään tänne ja tää on niin mahtava paikka. Että mennään ihan fiilisten mukaan. Niin, katsotaan miten se päivä tästä etenee. Tuulen suunta on nyt hyvä kyllä, kun se puhaltaa tuolta takaa. Tulee pitkiä heittoja. Vaihdetaanko paikka? Me voitais mennä tonne itäpuolta. Me voidaan mennä tuolta. Ja niin tonne päin. Niin, käydään tuolla ylhäällä katsomassa mitä näkyy toisella puolella. Samalla. Joo. On tää aika karu, Niin. mutta kaunis silti. Niin. Tässä on jotain semmoista omaa. Sitä vaan niinku pysähtyy vähän väliä ja kattelee ympärille. Joo, ei ole vielä ainakaan kalaa tullut. Mutta nyt mennään tämmöistä kivikkoa tässä. Vähän matkaa tonne ylöspäin. Ja sieltä näkisi toi Vardoaivi. Saatiin lisää Norjan vuoria näkyviin, kun tultiin tänne vähän ylemmäs. Joo, ja nähtiin Vardoaivin. En tiedä onko toi nyt huippu, No mutta, en usko, että on huippu tossa. mutta kuitenkin nähdään Vardoaivi täältä. Huomenna sitten huiputetaan se. Joo. Kannettiin virvelitkin tänne ylös. No ei viittinyt niitä tonne alaskaan jättää. Sitten tästä päästään nyt vähän sitten suuntaan tonne taas eteenpäin. Hyvältä näyttää. Riisiä ja jauhelihaa. Vähän hernemaisipaprikaa. Joo. Mausteena oli ainakin garam masalaa ja vähän lihaliemikuutioa. Meillä on aikamoinen sakki. Ei mitään ihmettä, rinta painoa vähän. Niin. Joku tonne tai tonne huomenna.
lätynpaistohommia. Otettiin vähän päikkäreitä tossa. Joo. Mä taisin nukkua melkein 2 tuntia. Joo. Mä en ihan yhtä kauaa. Mä luin kirjaa ja sitten mä torkahdin ja mä taas luin kirjaa ja sitten mä taas torkahdin. Me kerättiin tommosia kuivia kuolleita risuja tuolla matkalla. Niin kun kierrettiin tätä järveä, niin eiköhän me tossa saada lätyt paistettua. Joo. Kato, tuolla rupeaa näyttää hienolta. No katsopa tonne. No perkele. No niin. Mites tämmönen Coopin Squeezy Strawberry Jam nyt sitten mahtaa toimia? Nam. Hyvää hilloa toikin. Joo, mutta syödään nää ja sitten huomenna jatketaan. Näin tehdään. Se olisi päivä 3. Niin olisi. Joo, päästiin matkaan. Nyt ollaan vaihtamassa leiriä. Käydään tuolla Vardoaivin kautta. Sieltä katsomassa vähän maisemia. Joo, pari vaihtoehtoa tässä nyt riippuen siitä kuinka toi jalka kulkee, niin sitten leiripaikkavaihtoehtoja. Katsotaan mihin päädytään sitten. Joo. Jee! Täällä sitä ollaan. Vardoaivi huiputettu. Tai miten lie lausutaankaan.
Komeet on maisemat. Oh. Huhhuh. Tää on muistaakseni 530 metriä korkea tää Vardoaivi. Se on meidän vaellusalueen korkein huippu. Ai että nämä maisemat. On kyllä hienoa. Kattelet kateellisena tonne Norjan puolelle. No kyllä ehkä on vähän kateellinen kyllä. On ne mahtavat noin Norjan tunturit. Vai onko se nyt vuoria? No, on mikä on, mutta mahtavat on. Ois meillekin voinut jättää yhden. Mutta jääkausi oli meille armoton. Matka etenee hyvin. Siinä näkyy jo toi Pirkejärvi ja tosta sitten mennään alas. Rohtoaivi näkyy tuolla. Tuolla noin. Jotain suotynkää tossa näyttäisi olevan. Ehkä lähdetään kiertämään vähän tuolta kautta, niin on sorsia. Kai sitä pitäisi koittaa, tulisiko tästä kala. Niin. Rinkat pois ja Joo, tää on vähän jännittävää nyt, kun tää ei oikein ole vielä hallinnassa tää mun. joo, tuossa on aika paljon tommoista heinää tuossa rannan tuntumassa. Se on suorastaan ihan mattona siinä. Ei se siihen jää, mutta No ei se näköjään se vaan... tulee vaan tommoista, sitä joutuu vähän putsaa sitten toi koukku. Ei tullut kalaa. Syödään sitten tämmöstä poronkylmäsavupaistitankoa. Maistetaan. No siinä on tommonen kuori päällä. Tossa. Onko tää niinku syötävää tää kuori? En mä tiedä. Mm. Ei kun tässä se kuori jäi tänne. Joo.
Hei. Kyytipojaksi. Mitä sieltä löytyy? Maistetaan tämä yhdistelmä. Se on aivan mahtava yhdistelmä. Ei sovi epäillä. Ai että, kyllä, sopii hyvin. No nyt teki kyllä hyvä ottaa pois toi rinkka hetkeksi. Alkoi vähän painaa hartia. Onko mulle vielä toinen siivu? Juu. Pitäisi olla semmonen akuankka-pylly, minkä päällä sitten rinkka Niin, semmonen. makaa. Miten sai semmonen kasvatettu? Tälläkö? Sun pitää ottaa joku mitä ne on? Anabolisia steroideja. Jotain silikoonia sinne. Tuleeko tässä vielä Viron matka? Eikö siellä saa halvalla niitä? Niin. XL-kokoiset Kyllähän niitä tuolla Instassa näkee niitä semmosia pyllyjä. Aha. Oho. Niin, semmosia ei luomupyllyjä. Jotain sinne on tuupattu. Ajateltiin tästä nyt vähän niin kuin oikasta tosta. Ei tarvitse kiertää tuolta kaukaa. Saa nähdä, joudutaanko kuitenkin kiertää. Voiton puolella. Ei ollut paha. Pikkunen puro siinä meni kanssa. Ei tarvinnut varsinaisesti edes kahlata siinä, että pääsi hyppäämällä ylitte. On kuuma. Oh. Ihan kesäisen lämmin. Siinähän tuo nyt on. Rohtojavri. Ja porot ottaa meitä vastaan tuolla. Joo. Täältäkö haetaan telttapaikka? Tästä vois löytyä. Tuolla rupeaa olemaan sitten jo tommoista korkeampaa risukkoa taas. Niin, no ja tuolla on sitten Vähän taas märempää. kiviä. Eiköhän me tästä katsota paikkaa. Aurinko laskee tonne päin. Niin. Joo. Tää on hyvä paikka. Saatiin taas noin Norjan vuoret näkyviin. No joo. Ei muuta kuin teltta pystyy. Jep, ja ruokaa. Joo. Jaha. Leiri pystyssä. Jep. Teltta saatiin suhteellisen hyvin siihen. Joo, Tosi jallon paikka. kyllä. Meille ja teille. Nyt ruokaa. Joo. Alkaa olemaan nälkäkin. Niin on.
Siellä olisi nyt tonnikalat ollut ennallistumassa sillä välin, kun tuota leiriä kasattiin. Sitten heitetään sinne nuudelit perään. Ja sitten tietysti aina vähän jalapenoa tai majoneesia. Joo, rauhoittiin 2 pulloa majoneesia mukaan. Sillä saa hyvää makua ruokiin. Ja painoa rinkkaa. Niin, sitäkin. Kuumaa. No niin, nyt palotti talki. Onko se niin kuumaa? No oli se aika kuuma kyllä. Tuli tommonen pilviverho tuohon nyt. Joo, vähän Ruokahetkeen. tulee vähän pilu. Ja hyttysiä alkoi tulla. On tosi matala. En tiedä, jäikö nyt sitten tohon yhteen alamittaseen. Mitä siellä on? Kato se jarru, että se on sopivan löysällä, että mistä mä kuvaan? Täältä. Se on alamittainen taimen. Mä voin ottaa sen nätisti. Koita saada sitä tänne päin. Äkäinen kaveri. Oi, se on kaunis. Oh. Lähtetään se takaisin. Se on liukas. Pihdit. Semmonen se sai. Sinne se lähtee nyt. Ihan jees. Molemmat sai kalan. Joo. Vaikka en ihan pannolle päättynyt, mutta ihan hauska. Joo, meillä on teltta vielä sisustamatta. Joo. Se pitäis... Tiskikin jäi tiskaamatta tohon, kun tuli niin kiire lähteä kalalle. Niin on. Tässä on nyt vähän hommaa sitten. Joo. Ruvetaan hommailemaan. Ruvetaan hommailemaan.
Hetken kesti, mutta saatiin jonkunnäköinen. Suhina vaan käy. Niin on. Joo, tehdään tortillaan ne sitten iltapalaksi. Katilla on tuolla kattilassa jotain. Jauhelihat siellä porisee ja heitetään sinne takomausteseos sekaan. Ja tomaatit on tuossa ennallistumassa kanssa. Kuivattua tomaattia mukana. Laitetaan sitten sinne kyytipojaksi ja vähän on vielä tuoretta salaattiakin. Ja noi lätyt lämmitetään pannulla sitten tuossa tulella. Vähän rupeaa olemaan semmonen Joo. uupunut päivän puuhista. Että kyllä mä luulen, kun tässä saadaan vattat täyteen, niin uni maittaa. Kyllä. Huomenna jatketaan harjoituksia sitten. Jep. Joo, huomenta. Pitää vähän kuivatella rätillä tätä telttaa, niin se kuivuu sitten tuossa tuulessakin nopeammin. Päästään sillain ripeästi tänään liikkeelle. Me varmaan tossa nyt mustutellaan jotain aamupalaa, leipää ja sen semmoista, niin sitten lähdetään jatkaa matkaa. Kati tuolla jotain pakkailee jo tuolla sisällä teltassa. Huomenta vaan. Huomenta! Tolleen meillä on tavarat aina levällään. Kaikennäköistä roikkuu katossa. On kyllä sitä eilen taas kaikki oli hajallaan tuolla pitkin tunturin rinnettä. Uskomaton määrä tavaraa mahtuu noihin rinkkoihin. Tuommoista sälää. Matka jatkuu. Kyllä. Hei hei rohtojävri. Hyvin palvelit. Kohti uusia seikkailuja. Joo. Käypi tiemme. Kati jäi tonne vielä kuvaa jotain sitä puroa. Se joko kuvaa tai se syö mustikoita. Nyt se jäät kuvaa. Mä justiin kerroin tässä, että joko sä kuvat tai sitten sä syöt mustikoita. Niin.
Mä ihmettelen välillä, että kun ei kuulu askeleita, niin se on jäänyt johonkin tonne. Persi pystyssä mustikoita poimimassa. Täällä on tosi paljon mustikkaa. Joo. Hyvää välipalaa välillä. Mä sammuttaa janoakin. Joo, tossa meidän vieressä on nyt toi Loktoaivi. Me ollaan hakemassa ylityspaikkaa. Tuossa on vähän isompi joki, tuossa kulkee vieressä. Niin tuossa pari kilometriä tonne päin niin pitäisi olla Kahlaamo. Se on oikein merkattu karttaan. Niin jos me sitä löydettäisiin, niin yritetään sieltä yli. Joo, ja siinä Kahlaamon kohdalla kulkee kans pyöräreitti. Että päästään polulle oikein. Ei tarvi paljon suunnistaa sitten enää. No niin, 4. päivä ja ensimmäinen ihmisen tekemä polku. Tää on ihan mönkkäriura. Tuolla jossain pitäisi olla toi Kahlaamon. Toi mönkkäriura jatkuu toisella puolella. Oi Jeesus, olipas jännittävää. Ei menty ihan polun kohdalta ylitte. Siinä olisi tarvinnut kääriä puntit ja laittaa kroksit. Aika puuduttava mennä tämmöstä mönkkäripolkua. Alasta tuuleen! Se on hyvä, kun Katilla on tommoset huomioliivit, niin näkee missä kulkee. Mitä? Niin, että se on hyvä, että sulla on tommoset huomioliivit, niin näkee missä kulkee. Niin, ettei vaan kato näkyvistä. Justiin saatiin teltta pystytettiin silloin vauhdikkaasti, niin nyt alkoi sataa vettä. Se vähän tuossa tihutteli loppumatkan, mutta nyt rupesi enemmän. Tulee varmaan semmonen telttailta. Kyllä, on kova tuuli nyt. Oiskohan konjakki-ilta tänään? Voi olla, että maistuu lämpimät konjakkikookkaat. Joo. Jaha, sisustamista. Öyhänet pöllyä.
kattoo nyt tää kerta, kun mä oon yrittänyt 2 kertaa tuupata tohon pakoaukkoon ja ihmetellyt, että miksei se onnistu. Mutta kun tässä on tätä in ja out. Höyhenet vaan pöllyä. Se oli se riekko eilen. Sitten olisi makuupussi. Tommonen kasa meillä on taas tossa. On tää kyllä mahtava tää kunnon absidi. Ei me pärjättäisi ilman. Sehän on oikeastaan ainut ultralight, mitä meillä on. Toi teltta. Niin. Meidän. Haltin ultralight, mikä tää oli, joku XPD vai mikä tommonen 3 hengen. Mut tosiaan siihen se meidän ultralight kyllä jääkin sitten. Eka mistä lähdettäisiin keventään, sitten kun budjetti antaa myöden, niin uudet rinkat. No rinkat voisi olla kyllä kova sana, että kun noin meidän rinkat painaa tosiaan tyhjillään, niin semmonen 4 kiloa. Painaskohan joku 2 kiloa semmonen vähän parempi. 2,5 kiloa ehkä. Sitten olisi voisi olla titanin kattila. Se olisi aika kova sana. Vähemmän jallua, no ei varmana. Siitä ei tingitä. Ruvetaan tässä vähän kokkailemaan. Tehdään mommanmuusia ja jauhelihaa sotketaan siihen. Niin Kunnolla voita sekaan kunnolla ja voita. vähän majoneesia päälle, niin ai että. Kaasupolttimen kanssa oli vähän ongelmia tuolla kotona. Toi O-rengas tuolta oli mysääntynyt, niin kävin puudosta hakemaan semmonen O-rengas sarja. Niitä oli vaikka kuinka paljon siinä. Ja sieltä löytyi sitten sopiva, niin taas säästyi vähän. Ei tarvinnut ostaa uusi. Niin, eikö se ole vähän semmoista kestävän kehityksen meininkiä kanssa, että, No sekin tietysti joo. että turha heittää roskiin, kun pienellä saat sitten korjauksella sen taas käyttöön. O-rengasarja oli 7 € ja uusi poltin maksaa ehkä joku 20 tai 25 € tämmönen romupoltin. Ei kauhean sillä on niinku hienon näköinen annos, mutta kyllä varmasti maistuu. Tää on niin hyvää. Mm. Kunnolla voita pitää olla. Meillä on hienot lautaset. Toisilla on hienot kupilkat, mutta ne on 25 vuotta vanhat tupperware-astiat saanut ihan uuden elämän retkikäytössä.
Toisaalta ihan kiva kyllä viettää yksi ilta. Teltassakin pitää tommonen konjakki-ilta täällä. Ja... Meille ja teille taas. Ai että. Aika tujua on kyllä. Oh. Niin sulla on joku biisikin päässä vai? No juu. Onko sä valmis? No. Kai sä vedät, onhan tiistai. Kai sä vedät, onhan tiistai. Biisin koko version löydät Heavy Corollan tuotannosta. Vai niin? Tänäänhän siis on tiistai. Oikein hyvä päivä ottaa vähän konjakkia. Se olisi päivä 4. Leiri on purettu ja matka jatkuu. Joo, me mennään nyt takaisin tonne joelle päin ja ajateltiin mennä sitä jokea pitkin sitten tonne ylävirtaan kattoo. Me löydettäisiin sieltä hieno leiripaikka. Se vaikutti hienolta maastolta. Vähän erinäköistä. Niin ja jos olet nyt katsonut videon tähän asti, niin se on ilmeisesti maistunut. Niin jos ei ole vielä kanava tilattu, niin pistä nyt kanavat tilaukseen. Se ei maksa sulle yhtään mitään. Niin kuin aikaisemmin sanottu, niin se motivoi sitten meitä kyllä tekemään näitä retkivideoita sitten lisää. Ja saa myös kommentoida tonne videon alle. Kertokaa vaikka juttuja, jos olette käynyt täällä suunnalla itse retkeilemässä. Ja... Niin, onko tuttuja maastoja, tuttuja paikkoja. Voidaan kyllä suositella ainakin, jos ei ole vielä käynyt. On kyllä hieno. Niin tämähän on meidän ensimmäinen Lappireissu. Ollaan me Ylläksellä joskus käyty vuosia sitten, mutta... Joo, mutta silloin meillä oli mökki ja tehtiin kyllä vaan pieniä päiväretkiä. Lasten kanssa silloin oltiin. Tää on tämmönen ensimmäinen kunnon Lappireissu. Kyllä tullaan varmasti uudestaan. Joo, kyllä. Mä jätin tosiaan eilen tommonen puu tohon pystyyn, niin löydettiin tänään helposti tää ylityskohta. Sitten tonne. Sä olet niin jalkanut tonne. Niin. Taisinko mä nyt kuitenkin laittaa ensin tän jalan tuohon? Laita sauva tonne noin tonne.
tästä Olipas jännittävää. vähän mietittiin, että laitettaisiin leiri tähän. Olisi kyllä ihan unelmapaikka tässä. Aivan mahtavan komea paikka. Tässä on kaikki elementit. Tässä on tämmöiset pienet tunturikoivut ja jokivirtaa tuolla ja Loktoaivin huippu näkyy tässä edessä ja aika suojainen paikka, ihan mahtava telttamaasto. Vanha tulipaikka olisi tuolla. Joo, todella vanha tulipaikka. Täällä on joku kyllä ollut joskus. Joo, Mutta selkeästi on niinku kiviä kasattu sillä, että ihmisen jälki näkyy. Mutta tuolla ei ole kyllä vuosiin kyllä poltettu mitään. Vähän nyt voisi kyllä jatkaa Niin. vielä eteenpäin, olisi sitten huomiselta pois. Ja alun perinkin ajateltiin, että mennään tonne vähän pidemmälle. Joo, löydettiin tommonen pieni miniputous tossa. Oikein nätti paikka. Ja se on tämmösen... Mikä se nyt oli? Sä saat sanoa sen. Virkkirähpät juurella, eli se näkyy tuolla. Pirkkejohka. Tää on niinku Pirkkejohkaa, tuota jokea, mitä me ollaan nyt seurailtu. Niin pahoittelut tästä saamen kielen lausunnasta. Ei ihan välttämättä kieli taivu. Yritetään parhaamme. Joo, ne on vaikeita nimiä meille. Muutenkin sönköttää. Mutta mahdollisesti täältä voisi löytyä telttapaikka. Me lähdetään vähän kiertämään nyt tätä aluetta. Täältä löytyi tommonen tosi vanha nuotiopaikka. Ja joku on jättänyt puukon joskus tänne. Taksitettu pois tuolta. Se on ollut siinä jonkun aikaa. Se kuuluu tänne.
Tehdään tässä pikku inventaari. Joo, pohdittiin, että mitähän tänään syötäisiin. Katsotaan nyt, mitä vaihtoehtoja meillä on. Siinä olisi niin kuin nuudelia ja kanaa, pari pussia mummonmuussia, jauhelihaa. Sitten on perunasipulisekoitusta. Tässä oli tämmönen valmis tonnikala riisikarri. Hernemaisipaprikaa. Tonnikalaa olisi 3 pussia. Tom Yum nuudeleita. Joo, mutta mitäs me nyt sitten syödään tänään? Syödään varmaan tonnikala ja sitten nuudeleita. Näin. Paljon majoneesia. Tom Yum nuudelit ja tonnikala. Joo. Tuo Jukko on käynyt kahlaamassa. Paljas jaloin. Meillä oli saappaat jalassa. Niin. Meillä on kyllä hieno tuli. Kyllä tässä kelpaa nyt nautiskella olostaan ja elostaan. Mutta me päätellään tätä päivää. Nyt täällä herkutellaan tortillat vielä ja sitten painutaan pehkuihin. Näin tehdään ja huomenna jatketaan taas. Katsotaan minne mennään. Huomenta vaan. Huomenta. Olis munakokkeli aamu. On vähän nuhjunen keli. On ihan tommonen sumu
Niinku sumipullosade olisi. Joo. Vähän niinku ilmassa koko ajan. Yöllä tuli vähän vettä. Heti nousi sitten sumu aamulla. Meidän piti lähteä ajossa liikkeelle. Tarkoitus käydä tuolla Birkeaivin huipulla ja tein semmoista, mutta eihän sitä koko huippua näykään nyt vielä, niin pitää nyt odotella vähän aikaa, että tuo sumu tosta lähtisi. Joo, ja että saatan oman koneen käyntiin. Sekin. Nyt on vähän semmoinen jarruaamu kyllä. Että... Oh, hiton kankea olo. Ihan semmoinen hakattu olo. Joo, vähän on vaikea. On tää vähän aika rankka rupeama kyllä meille. Että... On se ollut. Kai se tästä. Ei. Kai se joka aamu on aina ensimmäiset askeleet, kun lähtee rinkkaselässä liikkeelle, niin tuntuu aika tahmeelta, mutta kyllä se siitä sitten vetreytyy taas. Tylsää. Boring. Hirveä hernerokkasumu tuolla oli. Ja on edelleen. Oltiin jo vähän niin kuin lähdössä, mutta sitten se taas painoi sen sumun alas. Pahimmillaan tuolla ei nähnyt kuin näkikö 50 metriä. Ei mitään järkeä lähteä mihinkään. Nyt näyttäisi taas vähän kirkkaammalta. Mä menen täältä. Joo, päästiin vihdoin matkaan. Täällä on nyt vähän tämmöistä kivikkoa. Vähän hankala maasta kulkea, mutta katsotaan mitä ton kuppulan jälkeen on. Hieman märkääkin paikkapaikoin. Keli on ok. Välillä tulee semmoista tihkua, mutta tää menettelee. Pakollinen peukkukuva. Tuulee. Vielä olisi vähän matkaa. Huippu olisi tuolla. Joudutaan kiertää tuolta kautta. Hei saakeli. Mä tulin jyrkännettä ylös Birkeaivin huipulle.
500 metriä. Vähän puuskuttaa, mutta ei ollut paha. Huipulla tuulee, ihan sanoo. No niin, tuli tuollakin käyty. Joo, on kiva. Tää muuten tää meidän GPS näytti 536 metriä korkeutta tolle Pirkoaiville. Se vähän yllätti. Niin ja sitten vielä tästä GPS:stä, niin hommattiin tätä reissua varten just tämmönen Garminin, oliko tää joku 67i vai mikä tää on. Mutta ollaan tähän asti pärjätty ihan paperikartalla. Sen mukaan ollaan menty koko reissu. Joo, sellaiset varmistukset ollaan niin, sitten katsottu. Olisiko 3 tai 4 kertaa niin katsottu tätä, että vähän sitä, että ollaanko me samaa mieltä tämän kanssa. Aina me ollaan oltu siellä, missä me ajateltiinkin olevamme. Joo. Että hieman on semmoinen voittajafiilis, kyllä täytyy sanoa, että kun mehän ollaan ihan amatöörejä tässä puuhassa, että ei me kyllä paljon olla karttaa ja kompassia käytetty. Että niin ja tosiaan sitä kompassia ei olla käytetty juuri ollenkaan tällä reissulla, että ihan vaan menty maastojen mukaan ja järvet ja tunturihuiput ja tämmöiset. Mutta vielähän on tässä aikaa eksyä, että... Älä nyt manaa. Aika hyvin me ollaan täällä nyt, kyllä nyt kun oltiin täällä huipulla, niin katseltiin, että missä paikassa me ollaan nyt täällä pyöritty. Niin hauska katsoa. Niin just tästä vielä, että ehkä suurin syy, minkä takia hommattiin, on tää InReach-palvelu, että noi lapset voi kotona seurata vähän missä mennään ja pystytään viestittelemään niiden kanssa. Ja onhan tää sitten tää SOS-nappi, että kun me ollaan tämmöisiä vanhoja raihnaisia, niin voi sattua ja tapahtua. Koskaan tiedä mitä tulee. Joo, se on ollut kyllä tosi kiva, että on lasten kanssa voinut viestitellä. Me ollaan yleensä laitettu aina aamulla, kun me lähdetään liikkeelle, ollaan laitettu viesti. Ja sitten kun me ollaan päästy leiripaikkaan, niin sitten ollaan laitettu viesti, että nyt pysähdytään tähän ja ollaan yö tässä. Tää menee nyt tää kylmä savu. No, antaa mennä. Pitkään se on riittänytkin. Vähän keikkaa tää. Oi saatana. Sattuko? Ei.
Oh! Muljahdi! Hemmetin iso kivi. Ja keikkas. Tää on opetusvideo teille kaikille. Jotenkin ajattelin vaan, että kyllä mä tosta nyt loikkaan tänne ja rantaan, mutta sinne molskahdin tohon. Kati kerää vähän tuolla itteensä nyt. Se oli sille traumaattisempi kokemus. Joo, mutta kyllä vähän joutui räpiköimään. Onneksi mitään ei hajonnut. Kamera taitaa olla ehjä, vaikka se kävi siellä vissiin veden alla. Ja... No kyllä mulla aukesi repes tästä vähän jotain tätä takkia, mutta tietysti kastui vähän housut. Mutta kastui vaan toinen puntti. Niin eikö mä justiin tuo huipulla sanonut, että me ollaan amatöörejä? Aika amatöörivirhe toi oli. Mutta onneksi nyt ei mitään pahempaa sattunut. Onneksi ei. Aika sellainen hysteerinen itkukohtaus tuli tossa. Eteenpäin. Ei oo pitkä matka enää. Sukka vähän märkä. Jostain kumman syystä. Tuulee vielä. Joo, rykastin leiri tähän Virkejävrin rantaan ja Tuulista on. tuulee vähän joo. Ei se mitään haittaa. Jos meille ja teille. En tiedä, ei varmaan tänäänkään viitti mennä heittää. Tuolta voisi mennä, kato vaan myötätuuleen, eikä nyt menisi pitkällä. Niin. Tai sitä täytyy muutama heitto mennä koittaa. Ihan hyvän tuntuinen ranta tossa oli, kun mä kävin vettä hakemassa, niin ei ollut ihan niin matalaa. Joo. Joo, ei tullut kalaa. Nyt pitää mennä syömään. Kati jäi tonne telttaan tekee ruokaa. Täällä joutuu vähän kikkailemaan näiden mätteiden päällä. Joko sä söit? Mä huutelin sulle, että syömään. No, oliko mitään tapahtunut? Ei. Mummon muussia ja jauhelihaa ja sitten on vähän... Ai niin, tää on tää Noita- meidän suosikkiruoka. kunnolla taas voita ja Ai ei. mä laitoin vähän noita keittojuureksia tänne. Joo. Tämmönen karkkihetki taas tässä, kun alkoi tulee semmoset synkät pilvet, niin vedettiin luukut kiinni ja syödään vähän rinkka taas kevyemmäksi. Vähän on irtokarkkeja jäljellä. Niin, ja sitten meillä on semmoset taatanan taatelitkin vielä tämmöset syömättä.
karkkia nää. Suolasia ja kirpeitä. Joo, tää on mun lemppari tää yhdistelmä. Vuorotellen Fizzy Bubbles ja sitten sen jälkeen salmiakkia. Ui. Päivä pulkassa. Huomenna jatketaan. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Se olisi päivä 7 jo hyvällä mallilla. Joo. Tultiin tossa jotain kilometrejä. Tämä on meidän viimeinen kokonainen vaelluspäivä. Joo. Suunta olisi tommoselle pienelle lammelle, tai niitä on 2. Katsotaan, jos sieltä löytyisi viimeisen yön leiripaikka. Tässä on nyt vähän niin kuin suunnattu jo niin kuin kohti autoa, ettei huomiselle jäisi sitten pitkää siirtymää sitten. Päästään kotimatkalle. Oli aika huikea luontokokemus. Tuolla vähän ennen kuin ruvettiin purkaa leiriä, niin kurkkasin teltan ovesta ulos. Siellä oli oletettavasti piekana. Me nyt ei olla niin lintuasiantuntijoita, mutta ehkä se oli piekana. Niin oli saalistuspuuhissa siinä järven päällä. Kovasti liiteli siinä päällä ja sitten se lähti syöksyyn kohti sitä järveä ja niin se vaan nappasi sieltä taimenen itselleensä. Alamittainen. Niin. Olikaan sillä luvat kunnossa. Joo. Tähän me ajateltiin laittaa teltta tähän kivikkoon. Vähän aikaa jouduttiin tässä pyöriin, että eikä kyllä niinku toi nyt on niinku ainut vaihtoehto meidän isolle teltalle. Ja puroja käytiin tuolta hakemassa, että kun niitäkään ei ollut ihan lähellä, mutta semmonen niin löytyi tuolta vähän matkan päästä.
Tänään meillä on tämmöiset kokkausmaisemat. On komeeta. Rullaa. Mitä sä et... Rullaa, Mitä sä laulat? rullaa, rullaa. Rullaa, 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 rullaa. Muutama kuivapussia tullut rullattua reissun aikana. Oi hyvänen aika. Oi. Rupeeko olemaan vähän väsyttä meininkiä? Rullataanko lisää? Rullaati, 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 rullaa. Vähän on nyt kyllä semmonen haikea olo. Reissun viimeinen ilta. Huomenna kotiin lähdön aika. Mutta on meillä kyllä ollut huippuhieno reissu täällä. No on. Ettei sen puolen. On kyllä ollut. Mä oon kyllä niin ylpeä meistä. Joo. Niin, kyllä se vähän jännitti lähteä tämmöiselle reissulle. Että suoraan tänne erämaahan ensimmäiselle vaellukselle. Niin. Hienosti ollaan onnistuttu. Ja on kyllä ylpeä siitä, että me ollaan niin onnistuttu saamaan näin upea reissu. Ja kiitoksia, että tekin olette ollut mukana, jos olette kattonut näin pitkälle tätä meidän juttua. Ja sanon nyt vielä kerran, että pistäkää nyt kanava tilaukseen. Kyllä me jatketaan näitä hommia. Joo, talvi nyt varmaan retkeillään sitten tuolla Pirkanmaan alueella tai tuolla Etelä-Suomessa. Sitä ei tiedä, missä me mennään. No ei sitä tiedä, missä me mennään, mutta ei, semmoista rohkeutta ei vielä ole, että lähtisi talveksi tänne Lappiin, että eikä meillä ole varusteita. Niin. Että kyllä toi Etelä-Suomen talvi nyt meille riittää tässä vaiheessa. Mutta ehkä alkukesästä. Vähän sitä me kaavailtiin, että tuossa alkukesästä. Sitten uutta reissua tänne päin, että kyllä me nyt vähän hurahdettiin tähän Lappi-hommaan. Joo, no huomenna on vielä yksi päivä meillä sitten, mutta se on nyt vähän lyhyempi sitten kuin suoraan autolle tästä, että meillä on tässä niin. Risnjavärri tuossa, joo. jonka takana meidän auto on, että ei ole hirveän pitkä matka tästä nyt enää, mutta 4-5 kilometriä. Ja... Niin. Mutta jääkää nyt ihmeessä kattoo vielä sekin pätkä, että niin, tiedä mitä mitä kommelluksia vielä tapahtuu. Huomenta. Huomenta. Katsottiin äsken tuossa, että missähän toi Risnavarri on. Joo, koko muu maailma on kadonnut johonkin.
pitäisi lähteä kotiin päin ja vähän hankala lähteä tonne suunnistaa, kun ei näe edes 50 metriä. Saatiin vähän jännitystä tähänkin päivään sitten. Joo. Löytääkö 1 tähden retkeilijät takaisin autolle? Niin. No, saatiin kompassillekin käyttöön sitten. Mä oikein vittis käyttää kepsiä. Me ollaan pärjätty ilman. No, ehkä tänään on se hetki, kun Niin no. sitä voisi enemmän hyödyntää. Viimeisen päivän kunniaksi niin käytetään GPS. Ettei nyt olla vahingossa Taas Vardoaivilla. Ihmetellään, että se helvetissä se Tenojoki on, kun se pitäisi täällä jossain virrata. Oho ja. Joo, mutta ruvetaan purkaa tässä teltta pikkuhiljaa, niin katsotaan uskaltaako lähteä liikkeelle tonne Hernerokkaan. Eikä siinä muu auta. Se voi olla, se on koko päivän tämmönen. Mm. Eipä tässä nyt kompassia tarvita, kun näkee jo noin pitkälle. Vielä se jaksaa kuvata. No niin kuvaa kyllä meikäläinenkin. Niin, että pistäkää toi Insta-tili kanssa seurantaan, niin näette sitten noin Katin ottamia kuvia sieltä. Autolle päästiin. Huhhuh. Yes. Se on vielä tallella. Joo, semmonen reissu tehtiin. Ja heti ennen kuin mä unohdan, niin pistäkää kommenteihin vähän, mitä mieltä te olette ollut meidän reissusta. Ja jos herää kysymyksiä, niin sinne vaan kysymyksiä, me vastataan kyllä. Joo, ja jos jotain käytännön vinkkejä meidän tulevia reissuja varten on, niin otetaan niitäkin mielellään vastaan, että pistäkää niitäkin kommentteihin. Joo. Me ollaan tämmöisiä amatöörejä nyt tässä vielä, niin 8 päivää, ei yhtäkään ihmistä nähty. joo. Aika hyvä. Poroja nähtiin joka päivä. Joo. Paljon. Nyt tuli tämmönen tyhjyys jollain tavalla. Sanaton. Oh. Kyllä me varmaan hypätään nyt autoon ja avataan sipsipussia, hörpätään vähän Coca-Colaa ja Juu, ruvetaan suunnittelemaan seuraavia retkiä. Ja kyllä. Pitkä automatka edessä, niin ehtii hyvin tekee suunnittelutyötä. 15 tuntia tässä istutaan autossa vielä. 1100 kilometriä vähän päälle tonne Tampereen seudulle. Semmosta, mutta me varmaan nähdään seuraavalla videolla sitten, niin olisi tästä morjens. Moikka!